Mun viimeisin tieto ainakin perjantaiolta on yhä se, että, että, että sitä pidetään vastauksena, että se oli Ukrainan ohjus, mutta mä en ole nyt päivittänyt tietoa sen jälkeen, että mä en tiedä minkä tilanne, mutta tota osasi olla sillä tavalla, niin että tota, ehkä että tulee lisätietoa, koska tota, erityisesti Ukrainan sodan aikana on ollut vähän sillä että jos Yhdysvallat uutisa jotain, niin se on automaattinen totuus tyylisesti. Tai jos on jotain, mikä on Ukrainan kannalta edullinen asia, niin se on automaattisesti totta. Ja sitten myöhemmin selviää, että oh, ups, kaikki valehteli asiasta. Niin tota, mulla kai myöskään ihan, ihan toto, heti <coughs> rekisteröitynyt, että jos on venäläinen ohjus, sillä mietin, että minkälaisia ohjuksia Ukraina käyttää, niin kun, että minkälaisia ohjuksia niillä on jäänyt niiden omia asevarastoihin ja muita, mitä ne käyttää. Että tota, mm, ei tämä oikein vastaa mulle, että siellä, mm, vaikuttaa venäläisvalmisteiset ohjukset, niin että onko se Ukraina vai Venäjä. <tos> tota, <tos> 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 Tos, jos nyt puhutaan niin kuin uusista himarseista tai tahansa muista, mitä on siinä on mennyt, niin jos niistä lentää jotain, niin okei, okay, joo, ne ei enää näytä venäläisvalmisteisilta. Mutta tota, mut, mut, se, mitä mulla myöhemmin selvisi myös, että Puola, Puola itsekään ei sanonut mitään, niin kuin, että, että, näin olisi. Että, tota, Puola itsekin sanoi, että ei me olla nyt varmoja, että me nyt selvitetään tätä asiaa. Niillä on ollut mitään se, että joo, ihan varmasti Venäjä on just tyylisesti. Ää, mutta Yhdysvallathan päätty, päättyi myös toppuuttelemaan tässä asiassa, että hei, no niin, nyt ihan, hei, otetaan ihan chillisti tässä, että tota, ei Ukraina mitään sekoilette siellä. <coughs> Virheistietoa Puolan on antanut uutistoimisto Associated Pressin toimittajan niin irtisanottu asiasta kertoo Washington Post. Irtisanattu toimittaja oli pian Puolassa tapahtuneen ohjusiskun jälkeen julkaisu uutissähkeen, jossa väitettiin Yhdysvaltain tiedustelupalvelun vanhemman virkamiehen sanoneen, että Venäjän ohjukset ylittivät Naton rajan Puolassa ja tappoivat kaksi ihmistä. Sähkö oli levinnyt lukuisille uutistoimistolle eri puolille maailmaa. Oletko muun TV-stä? En. Uutistoimiston tekemän sisäisen tutkinnan perusteella toimittajan sähkeessä julkaisemat tiedot olivat virheellisiä. Päivän myöhemmin AP oikeasi sähkeensä ja tarkensi, että Puolaan osaneet ohjukset olivat Ukrainan ilmatorjuntaohjuksia, joiden tarkoituksena oli torjua venäläisten ampumia ohjuksia. Ilmeni myös, että toimittajan mainitsema lähde oli väärä, eikä se ollut Yhdysvaltain tiedustelupalvelusta. Toimittaja oli julkaissut sähkeen vain yhden nimettömän lähteen tietojen perusteella. <laughs> Perusjournalismi. Tota, <coughs> Mutta tässäkin on just siis se, että et, et mä en taju Ukrainaa tässä tilanteessa, tai ehkä mä tajun, koska Ukraina on päässyt niin paljon läpi kaikesta, ne, voi, ne on voinut väittää mitä tahansa, mistä tahansa automaattisesti uutisoidaan totuutena tyylisesti. Mutta mut nyt, nyt, jonkun aikaa on oltu vähän kriittisempiä, koska jotain aivan absoluuttisen isoja valheita on tullut esille. Niin kuin näissä asioissa, niin länsimaalaisetkin journalistit ovat olleet vähän se, voi ehkä vaan uutisoida kaikkea totena, mitä Ukrainan tiedustelupalvelu sanoo tai tota, presidentti sanoo tai muuta tällaista. Että on just vähän sitten semmoisia tilanteita, että, tota, että joo, me ollaan journalisteja Ukrainan puolella, miten me uutisoidaan? Uutisoidaan kaikki vaan automaattisesti totena. Tai että miten me kansalaisen, jotka seurataan tätä keskustelua, niin mitä meidän pitäisi suhtautua. Kun näistä tämmöisiä tilanteita, että Venäjä pystyy ottaa hyödynnä, se Venäjä otti aika ison hyödyn tästä, Venäjä otti todella ison voiton tästä tilanteesta. Koska jos, jos kyseessä on joku näin massiivinen, että joku oh, niin kuin tilanne ja tapahtuma, että ohjus on lentänyt Puolaan, tai niin ei se ohjus lentänyt Puolaan, vaan mä kai, että se räjähti ja sitten niin siitä lensi jotain, vai mitä se oli, ihan sama. Joten, jotenkin päin kuitenkin, niin se on niin vitun iso tapahtuma, siitä kyllä totuus tulee selville, että tota, et jos pitää alkaa kyselemään, että hei, osuuko Venäjä ohjaus jos Nato maahan, niin se on aika iso, iso tapahtuma. Niin siinä on vähän vaikea vaan lähteä valehtelemaan siitä asiasta, koska semmoinen erityisesti selvitetään tosi tarkasti, että mistä on kyse. Et tota, en lähtisi edes yrittämään siinä, kun valehtelee aiheesta. Uutistoimista perustelee irtisanomista sillä, että toimittajan menettely on vaarantunut uutistoimiston toimitukselle, standardit ja kriittiset käytännöt varmistaakseen toimintansa luotettavuuden uutistoimistolle nähdyt vaihtoehtoja toimittajan erottamiselle. Näissä kuitenkin pitää vaikka siis, että puhutaan länsimaista, medi länsimaista mediasta. Jos puhutaan tietyistä medioista ja muusta, niin jos on joku AP tai Washington Postikin tai New York Times, niillä on kyseenalaista uutisointia ja aika vahvat puolueellisuudet tiettyihin suuntiin, mutta kyllä sitten kuitenkin, että jos joku selkeä virhe tai muu tulee, niin kyllä se oikastaa siinä on yleensä seuraamukset, mutta tämä ei tietenkään tarkoita, että jatkoskin nämä tapahtuisi ja asia vaan pestää sillä se tyyppivaihe, että poistetaan ulos, mutta joka tapauksessa jotain tapahtuu. Kun standardejamme rikotaan, meidän on ryhdyttävä tarvittaviin toimiin uutistoiminnan luotettavuuden suojelemiseksi. Uutistoimisto AP tiedottaja sanoi VP mukaan. Tehtävästä on edetä toimintaa, ei halunnut kommentoida tapausta VPlle. Shellosta. Uh, yeah. Joo. Itse it, uh, asiassa mikä se oli, uh, Institute of the Study of War, Institute of Study of War, whatever. Niin se on myös ollut äärimmäisen monesti lähteenä. nämä on mun mielestä vähän sellaisia asioita, että niin kuin, joo, siis sieltä voi tulla oikea tietoa, mutta mun mielestä journalistisesti olisi ehkä jotenkin tärkeää tai myös ehkä selittää lähteitä tietyllä tavalla. Et, et se, se olisi, koska tuota välillä on vaan nähnyt jotain uutisartikkeja, missä vaan mainitaan se lähtee, mutta ei ole niin se, että yhdysvaltalais lähteä tuoda esille. Ja myös, että se, on, se ei ole mikään semmoinen puolueeton instituutio todellakaan se ei tarkoita edelleenkään, että ne voi antaa jotain oikeaa tietoa asioista, mutta se on äärimmäisen tärkeä konteksti tietää, jossa on, niin lähteenä. Mä en tiedä, mitä voi argumentoida, että eikö, ei, ei, se, pitäisi piilottaa se asia, Sitä ei se pitää valehdella, että mitä se on, niin mä en ehkä näe tätä puolta kauhean hyvin. Mutta, tota. Jops. nyt tietenkin haluaa, Yhdysvaltojen haluan käytännössä kyllä tällä hetkellä, että, että rauha tulisi Ukrainaan, että tota, ei, ei Yhdysvallat oikeasti halua vaan pumpata sinne loputtomasti rahaa tietyllä tavalla, että ne periaatteessa haluaa, että niin nyt on tullut tarpeeksi vahinkoa Venäjälle ja muuta, nyt ehkä vähän riittää, että alkaa nyt meilläkin tuottaa ongelmia tämä tilanne. Joka varmaan se olisi ihan hyvä perspektiivi väliin myös miettiä sitä, että, et ei, Yhdysvallat ei ole sillä, että ne rakastaa vapautta ja demokratiaa ja ne tekee kaikki, uhraa itsensä kaiken vapauden ja demokratian vuoksi. Yhdysvallalla on aika vahvat ei, itsekään intressit asioissa. Tota, Tämä on, -tä on, sitä, mitä oikeasti suurvaltapolitiikka on. Mitä sä voit sanoa noin? Tiesitkö, että Mersmaier on... Tota ne Venäjän palkkalistoja, bla bla bla, jotain, joo, hyvä keskustelu, <köh>